Tässä meillä on Lexuksen vastine BMW M3. Tänään meillä on esittelyssä räyhäkäs sporttisedan Lexus ISF, minkä pelialta löytyy 5-litrainen V8-moottori. Seuraavaksi mennään Jallan kanssa tsekkaamaan, mitä auto pitää sisällä. Tosiaan, sä sanoit Jesse, että tässä on joku 5-litrainen kasikone. Onko tämä, mikä versio tämä on ja onko näitä muita versioita? Joo, eli tässä on 5-litrainen V8-moottori, mikä on yhteistyössä Yamahan kanssa tehty. Tosiaan malleista ISF, niin tämä on ainoastaan 5-litrasella, löytyy ISS:stä. Sitten mitä meilläkin on usein rivissä on IS350, mikä on sitten 3,5-litrainen V6-moottorilla varustettu. Ja euromallin IS on sitten 2,5-litrainen kutoskone, mutta tämä on ihan eri planeetalta kuin nämä kaksi muuta IS. Okei, no onko tässä jotain muuta, miten tämän tunnistaa? Joo, tämän tunnistaa ulkokuorelta helpoiten tietenkin takaosasta 4 pakoputkeen ulostulosta, mitkä on vielä tuollaisessa, niin kuin ne ei ole vierekkäin, vaan ne on 15 limittäin. Siitä tunnistaa ensimmäisenä ISF:n. Myöskin lokarit on huomattavasti pullemmat kuin perus ISS, ja konepellissäkin on enemmän muotoja. Mites tuossa kasikoneessa on potkua? No potku on ihan kivasti tämmöisen tämän koko luokan sedaniin, eli tässä on 422 hevosvoimaa ja sen ulossaanti on erittäin hienostunutta. Tämä on todella kierrosherkkä kone, koska tässä on Yamahan yhteistyössä tehty kansi. Joten tämä kiertää yläkierroksilla aivan uskomattoman hienosti ja tehokkaasti. Mites sitten, onko tässä minkälainen vaihteisto? Tässä on perinteinen automaattivaihteisto, tosin 8-vaihteinen. Myöskin rattivaihteilla toimii todella nopeasti ja tuo sen kaiken mahdollisen tehon mahdollisimman tehokkaasti pyörille. Ja myöskin se, että bensakulutus pysyy hyvinkin kohtuullisena moottoritilavuuteen nähdä. Mites varustelupuolella? Mitä tämmöisestä sportista löytyy? No tietenkin tärkeintä, eli etupenkit ja kuljettajan penkki on huomattavasti muotoilumpi kuin muissa mallisarjan versioissa, eli penkki on todella hyvä istua. Perinteiset sähköherkut, mitä nyt olettaakin tämän hintaluokan autossa olevat, että on automaatti-ilmastoinnit, rattisähköllä, sähkölasit, penkit on sähköllä, muisteilla, oikeastaan kaikki mitä nykyajan uudemmissakin autoissa on. Perusmukavuudet siis. Vakionopeinen säädin, mikä on näissä tietenkin Japani- tai JDM-autoissa vähän harvinaisempi, niin löytyy tästä mallista se. Ja aika tyylikkäästi nahalla päällystetty nämä jakkarat. Joo, ratti ja muut on oikeinkin mukavaa ja laadukkaa alusta nahkaa. Joo. Siinä on ratissa noin vaihdelläpystimet ja jotain muitakin nappuloita. Onko siinä minkälaisia toimintoja? Joo, no täällä on perus radion säätönappulat, saa volumet ja kanavat vaihdettua myöskin. Pystyy säätämään tuonne ajotietokoneen puolelle, mitä se ajotietokone näyttää. Keskikonsolissa on tietenkin vähän japani meiningit, mutta sitten niin tämmöinen harvinaisempi näillä leveysasteilla niin on tallennukset täällä. Eli laitat CD:n sisälle, niin se tallentaa automaattisesti kovalevylle sen CD:n. Ja täällä yleensä sitten japanilaista humppaa löytyy niin just satakunta levyä, että pääsee fiilikseen. Saa kunnon jukeboxin sinne. Onko se siinä on jotain ilmastoinnin toimintoa ja se on kosketusnäytöllinen toi? Joo, kosketusnäytöllinen näyttö. Sama, kaikki toiminnot löytyy myös fyysisillä näppäimillä niiden takaa, mutta joo, tietokone. Kyllä. No niin Jalle, otetaan kivisakset paperi ja katsotaan kumpi pääsee puikkoihin. Kivisakset paperi! Metsi aja. Tässä tuntuu alusta olevan ihan jämäkkä. Joo, kyllä tässä aika huomattavasti jämäkämpi alusta on kuin perus ISS. Huomaa kyllä, että on suorituskykyä ajatellen suunniteltu myös alusta. Niin, että riittää huippunopeuksiin asti? Kyllä riittää. Niin, normaalistihan nämä JDM-autot on rajoitettu huippunopeus 180 km tunnissa asti, mutta tässä kyseisessä yksilössä niin se rajoitin on ohitettu, joten
huippunopeus on jotain aivan muuta. No niin. Oho, oho. Tämähän tosiaan kiihtyy. Kyllä tää ihan mukavasti menee ja siis mikä parasta, niin tää kaasun vastaavuus on jotain aivan käsittämätöntä, kun ei ole mitään turboviiveitä, vaan on puhdasta vaparivoimaa niin sanotusti, niin tää ajaminen on oikeasti todella miellyttävää. No niin. Ja manuaalipuolella niin monesti nuo vaihdelaatikot vähän miettii, niin tää kyllä menee niinku tapahtuu ja vaihtuu. Tapahtuu. Täällä voi kesän lähteä kavereiden kanssa baanallekin. Täällä on ihan mukavat tilat täällä takana, mitkä soltavat sulla siellä. No. Kun mä oon tässä takana, niin täällä on ihan hyvin polville tilaa ja istuu varsin mukavasti näillä nahkaistuimilla. No joo, siis tää kuskillehän tää auto on suunniteltu, että tässä on niinku ei mun mielestä ohjaama paljon paremmaksi muutu. Itse nyt on aika leveät hartiat ja muuta, mutta kyllä mä tähän niinku ihan kivasti mahduin ja on mukava päästellä, että en panisi pahitteeksi ajella pitempääkin matkaa. Okei. Hei, nyt on koeaa jo ajettu. Mitkäs fiilikset? No kyllä se hymy on herkässä aina, kun pääsee 5-litrasella kasilla ajamaan, niin erittäin jees. Mitäs sä oot mieltä, kenelle tällainen auto sopii? No mun mielestä ehdottomasti semmoiselle ihmiselle, kenelle auto on enemmän kuin kulkuneuvo. Eli semmonen, kuka haluaa fiilistellä auton kanssa ajamista, tekniikkaa, mutta myöskin on tärkeää, että se auto toimii. Sä pystyt luottamaan siihen, että se lähtee aina käyntiin, se aina toimii. Se on, Lexus on maailman luotettavia automerkki. Japanilaista taidon näyttö. Kyllä. Hei, jos tää kyseinen automalli kiinnostaa, niin ota yhteyttä jdmoutlet.fi ja käy muutakin tsekkaamassa meidän JDM-autot tuolta alla olevasta linkistä. Seuraavaan kertaan. Kiitos ja näkemiin.